lämmöstä juttua. Mikä erektio sullekin tuli, saatana? Vittu Okei, mä tykkään tosta ihan vitusti jo. Ai pahaa. Tuo on oikeesti, tää on Tää on aika hyvä, se on aika hyvä oikeesti. Very good. Mä saatan tykkää tosta enemmän kuin Megistä, ehkä. Tää on ihan mun top 1. Tulee mieleen vähän semmonen chupa-chupa-stikkari. No joo. Semmonen... Mä rankkaan ainakin melkein ehkä 10. Tai sitten kerma. Se kerma, mitä mä saan. Ehkä 10. Mä rankkaan ehkä 10. Me saatiin sillä opettaja. Ehkä 10 rankkaan. Mikä teidän ranking? What is? 9,5. Okei. Oo, se Te voitte puhua 9. paskaa, jos te sanotte, jos se tykkää, niin te voitte vaan sanoa mikä oikeesti on. Olis oikeesti ihan hyvä. Siis se on oikeesti 9. Niin, mä saatan tykkää sitä enemmän kuin Megistä. 10 mulle, tolla on 9,5. Tolla on joku mikä sulla on se ranking? What? Se on 9. Niin 9. 9 eli okei.